Tervehys taas kaikille. Katsotaan tähän väliin tämmönen pätkä tuosta talonpurkuprojektista. Tästä on aika lailla vuosi aikaa. Ne on ihan ensimmäisiä pätkiä, mitä on ottanut talteen. Silloin ostin tommosen kännykkätelineen tuohon koneeseen ja sitten taltioin aina muutamia pätkiä silloin tällöin. Siitä on nyt aika lailla vuosi, kun on ensimmäiset videot ottanut, niin kuin tämäkin on vuosi sitten otettu. Tuossa meillä oli purkukohteena tommonen vanha omakotitalo. Tuota ei ollut enää järkiä korjata. Se oli ollut kylmillään jonkun aikaa ja sitten siinä oli sisäilmaongelmia ja ei ollut oikein terveellinen asua ennen. Me sitten purettiin tuo pois. Ja nyt siinä tällä hetkellä niin on 2 uutta omakotitaloa tuossa samalla tontilla. Tuo yllättävää nätisti lähti tuo tiiliverhous tuosta irti. Se ei juuri tarvinnut paljon koskiakaan, niin ne tipahteli tuosta melkein itekseen. Tämä talonpurkuhommat ei ole niinku meidän pääliiketoimintaa, mutta olen minä nyt muutamia taloja purkanut tässä muutaman vuoden sisällä. Tästäkin mä laitoin silloin vuosi sitten se video siihen TikTokkiin, niin se oli ensimmäinen video, jonka mä laitoin sinne, niin sekin sai silloin jo heti yli 3 miljoonaa näyttökertaa. Se on siihen 3,7 miljoonaa pysähtynyt. Aina silloin tällä joku tulee lisää. Tuossa keräsin tiilet tuohon yhteen kassaan ja sitten ajeltiin sitten kasettiautolla ne tonne kierrätykseen. Tuossa on tie tuossa hyvin vieressä, niin siihen pääsi kasettiauton perruttaa tuohon, niin sai lapioja sitten kyytiin ne siitä. Tästäkin olisi voinut ottaa aika paljonkin videon pätkiä, mutta ei silloin hoksannut että niitä joskus vielä tarvis. Tuonne olisi voinut laittaa tuonne YouTubeen. Mutta pitää ottaa jatkossa, jos tulee tämmösiä. Niin
oli niin sanottu valesokkelitalo. Eli nuo runkolankut meni tuonne vähän syvemmälle mitä tuo maanpinta. Että, niin ne oli kyllä pahimmissa paikoissa, niin melkein pölyimurilla olisi voinut ne imasta sinne. Ne oli hyvin pehmennyt ja hommessa. Kyllähän joku olisi saattanut vielä tehdä tuosta taloa, mutta ei ehkä olisi ollut enää järkiä. Tuossahan oli tuo peltikatto tuossa päällä. Mä luulen, että siinä oli keretty tehdä kattoremontti jossakin vaiheessa. Liekö muutamaan kertaan jo. Niin tuossa oli nyt tässä otettu ne pellit pois ja nyt alkoi ottaa nuo ruoteet tuosta. Nuo meni sitten suoraan tuonne puulavalle ja kierrätykseen. Ja tuo puu on hyvä ottaa erilleen. Niin sen saa aika edullisesti vietyä sitten tuonne kierrätykseen, niin ne pystyy sitten hyödyntämään tuonne energiassa esimerkiksi. Hakettavat se ja polttavat sitten voimalaitoksessa pois. Kyllä ne nuo purkuhommatkin onnistuu tuolla pyöräalustalla. Se pitää vähän olla silti varovainen noiden renkaiden kanssa, että ei aja naulaa siihen puitten päältä. Ja voi sillä muutakin terävää olla tuolla. Niin pitää olla vähän varovainen, että ei tule turhia vahinkoja. Tuossa oli tuommoinen huopa tuolla vielä tuon alla. Niin sen mä otin kanssa erikseen pois. Tuo ei ollut edes suunniteltu homma. Mutta se vaan yhtäkkiä lähti tuo koko elementti liikkumaan sellainen. Hyvinkin nätisti, niin noin se sieltä tipahti. Siinä olisi melkein valmiit ruotet, kun nakkaisi joku katolle vaan. Tämäkin meni sitten tuonne kierrätykseen. Osa meni työkaverille polttopuksi, mutta iso osa meni tuonne kierrätykseen.
Tuossa piti ottaa vähän konetta lähemmästä alua, niin yltää nuo viimeiset tuolta ottamaan. Jotta tuo leviämpi kaava, niin sillä yltää vähän paremmin tuonne ylös. Joo, tuossa mä nyt otin seuraavaksi tuo huovan tuosta erikseen pois. Ja kun otti tuo huovan tuonne sekajätteeseen tai rakennusjätteeksi, niin sen sai taas tuo alla olevan puutavaran niin laittaa suoraan sitten tuonne puujätteeseen, niin oli vähän edullisempi. Muuten jos se olisi tuossa jättänyt tuon huovan tuohon paikalle, niin se olisi mennyt koko nuo puutavara myös kaikki ne päivinen niin sinne rakennusjätteeksi. Niin se nyt kohtuudella lähti tuosta, kun vähän rappasi, niin lähti tuosta pois. Sattui olemaan vähän tommonen, tai vielä oli vähän tommonen terävä tuo huulilevy. Niin kohtuudella lähti irtuamaan. Ja osa meinasi olla vähän tiukemmassa. Mutta kyllä se kun aikansa rappasin, se sitten lähti pois.
Tiedän miten ne ammattilaiset näitä ruukaa tehdään, mutta mä tekin nyt tässä tällä kertaa tällä tavalla. Joo, nytpä ne ois sain puotettua tuohon maahan, niin se oli helppo tuosta jäisen maan päältä rapata tuo kaikki roskat tuonne roskalavaalle. Kiitoksia taas kun katsoit tänne asti, niin katsotaan taas seuraavassa videossa jotakin puuhastelua.